Suomen Hippoksen perustehtävä on pitää rekisteriä ja kantakirjaa kaikista Suomessa kasvatettavista hevosroduista. Ja tämän lisäksi me valvotaan ja johdetaan ravikilpailutoimintaa. Tämän meidän tehtävän lisäksi tärkeä osa meidän työtä on huolehtia hevosalan vastuullisuudesta. Eli ennen kaikkea siitä, että nämä meidän hevoset voi hyvin, jotta ne voi tuoda hyvinvointia myöskin meille ihmisille. Hevonen tuo valtavasti hyvinvointia tähän yhteiskuntaan. Hevonen kuntouttaa, liikuttaa ja toimii luontomatkailun valttina. Hevosen ja ihmisen vuorovaikutus parantaa tunne- ja työelämätaitoja ja itseluottamusta. Hevoselle ei ole mitään väliä sillä, millainen sä olet, kunhan sä hoidat hevosta hyvin. Hevonen kohtaakin meidät ihmiset yhdenvertaisena ikään, sukupuoleen tai vaikka ihonvärin katsomatta. Mä toivoisin, että mahdollisimman moni suomalainen pääsisi kokemaan tämän hevosen hyvää tekevän voiman.